Meillä autolla tarvii tosi paljon voimaa sen takia, koska pultit on välillä tosi kireillä ja joutuu välillä nostelemaan renkaita ja tosi paljon muita kaikkia painavia juttuja. Lähihoitajalla tarvii olla hyvä fyysinen kunto, että jaksaa koko päivän leikkiä lasten kanssa, liikkua paikasta toiseen ja nostella mummoja ja vaareja. Tarvitsee siis hyvää lihaksistoa ja fyysistä kuntoa. Selkälihakset ja vatsalihakset on kovilla, koko päivän joutuu seisoa. Täällä pitää jaksaa tulla joka päivä töihin. Kantaa painavia esineitä ja tarvittaessa kiiveilläkin katolle tai seinille vaikka. Me naputellaan noilla koneilla tossa, niin sitten tulee hartiat kipeäksi helposti, niin sitten on hyvä treenailla vähän hartioita. Joo, ja sitten vatsalihaksia tarvii kans, että jaksaa pysyä hyvässä ryhdissä. No esimerkiksi vanhoissa kerrostaloissa ei ole välttämättä hissiä, siinä on 7 kerrosta ja sinne pitäisi putket viedä ylös asti, niin on se vähän huono, jos ei ole yhtään kuntoa kävellä 7 kerrosta ylöspäin. Meidän alla tarvii olla aika hyvä selkä, että jaksaa nostella kaikkia raskaita perunatynnyreitä ja vaikka mitään sellaisia raskaita taakkoja. Sitten jalat kanssa hyvässä kunnossa, niin sitten jaksaa seisoa kaikkia pitkiä päiviä keittiöllä ja muutenkin tuommoista perusyleiskuntoa, niin hyvä sellainen pitäisi olla.